nimi on Siina Hara ja mä oon Airamilla vastuullisuus- ja laatupäällikkönä. Vastuullisuus näkyy mun arjessa Airamilla siinä, että mä pyrin auttamaan koko meidän firmaa ottamaan huomioon vastuullisuuden kaikessa meidän tekemisessä. Yritysten vastuullisuustyössä on tärkeää se, että keskitytään olennaiseen. Ymmärretään se, että mihin me voidaan vaikuttaa ympäristössä ja ihmisissä yhteiskunnassa. Ja sitten jos miettii tällaisia Airamin kokoisia yrityksiä, niin ei me voida muuttaa koko maailmaa, mutta me voidaan keskittyä niihin asioihin, joihin me voidaan vaikuttaa. Airam on sitoutunut sellaisiin vastuullisuustavoitteisiin, joilla me halutaan kattaa kaikki nämä tärkeimmät vastuullisuuden osa-alueet. Eli me ollaan mukana YK:n Global Compactissa ja sitouduttu siihen 10 periaatteeseen, mitä siellä on koskien työelämän oikeuksia, ihmisoikeuksia, ympäristövastuuta ja eettistä bisnestä. Sitten tuotantoketjun osalta me ollaan mukana Amfori BSCissä, jolla pyritään huolehtimaan siitä, että meidän sosiaalinen vastuu toteutuu myös siellä hankintaketjun yläpäässä. Lisäksi me ollaan Amfori PEPin jäseniä, missä keskitytään sitten taas puolestaan ympäristöpuolella näihin samoihin asioihin. Ja sitten lisäksi ympäristöasioista ilmastonmuutos ja ilmastonmuutoksen hillintä on erityisen tärkeää meille, minkä takia me ollaan asetettu tieteeseen perustuvat tavoitteet meidän omalle toiminnalle ja sitouduttu SBTi-tavoitteisiin. Airamilla vastuullisuus on matka. Me ollaan matkan alussa, mutta tärkeintä, että me ollaan sillä matkalla.